temppeliherrat, eli sittemmin vapaamuurarit ja tämä jesuittajärjestö tai jesuittaritarit, niin he piti keskiajalla pitkälti huolta sen ajan pankkitoiminnasta. Tämä oli hyvin luonnollista, kun oli näitä pitkiä pyhiinvaellusmatkoja sinne Jerusalemiin ja käytiin uskonsotia. Niinpä nämä kekkasivat, että kannattaa rahoittaa ja lainata näille eri varakkaille suvuille, jotka oli menossa sinne pyhään maahan. Ja niinpä ne pysty ottamaan korkean koron jo tuolloin. Ja näin sitten nämä monet rikkaat suvut, Rothschild ja monet muut italialaiset, espanjalaiset, niin he niin kuin syntyi siihen finanssikuplan tai tämmöisten sotateollisuuden päälle sen aikaista. Voidaan sanoa, että valta oli silloinkin julmaa ja sotaisaa, mutta kuitenkin kuninkaat esimerkiksi tiedettiin paremmin ja yleensä kuninkaan päätöksistä annettiin kansalle tieto paikallisissa medioissa. Mutta nämä jesuitat ja vapaamuurarit vastaavat salaseurat, ne uskallisivat jopa vastustaa kuninkaita, joille he sitten esimerkiksi tiettyjen sotien jälkeen niin lainasi rahaa, kun kuningaskuntakin oli niin köyhä. Ja niinpä sitten Ranskan kuningas 1300-luvun alussa niin oli niin pettynyt, että hän halusi sitten laittaa kaikki sen ajan temppeliherrat hengiltä. Hän pelkäsi, että he kappaa vallan niillä varoillaan ja tuli tämmöinen niin sanottu musta perjantai, jolloin sitten melkein kaikki Ranskan tämmöiset veljeskuntalaiset sitten murhattiin nopeasti. No sitten nämä tämmöiset porukat on soluttautunut länsimaissa nykyisellä ajallakin näihin rakenteisiin niin, että kun yksi hyvä veli pääsee sisään johonkin ministeriään tai hallintovirastoon, niin hänen tehtävänsä on tuoda sitten lisää hyviä veljiä, jolloin pikkuhiljaa tämmöinen nykyaikainen meille sitten teeskenneltykin muka demokratia, niin se alkaa rapautua sisältä käsin. Koska näillä salaseuralaisilla on semmoisia mottoja, että veljää autetaan aina ensin ja sitten tulee vasta lait, ihmisoikeudet tai sopimukset tai mikään muu moraali. Ja sitten heillä on tämmöisiä verivaloja, että niissä sanotaan aika julmia asioita. Esimerkiksi vapaamuurareilla ihan tänä päivänäkin Suomessa ja Euroopassa, niin Suomen vapaamuurareilla on muuten vain 10 tasoa, kun muualla on 33. Mutta siellä on tämmöisiä niin kuin nämä verivallat, että sä vannot, että minä en ikinä puhu näistä asioista, mitä täällä veljeskunnassa tehdään. Tai muuten kuoleman uhalla minun sydämeni revitään irti minun rinnastani ja minun sisäelimeni otetaan ulos, ruumiini halkaistaan ja heitetään mereen kaloille. Siis näin sairaat juttuja nykyaikana tämä meidän piilovalta tekee. Ja tämmöisillä pelottavilla jutuilla he hallitsee niitä omiaan, niin että he pelkää enemmän omiansa. Ja näitä Pirun salaseura, tämmöisiä okkultistisia tyyppejä, kun omaa valtiotaan tai demokratiaansa tai isänmaata, koska nämä edelleen on keskiaikaisen julmia, nämä heidän sisäiset säännöt. Voidaan sanoa, että perustellusti, että jopa tämmöinen antiikin sivistys oli paljon suurempaa sivistystä kuin mitä esimerkiksi Suomessa, koska meillä ei lapsia perheitä kunnioiteta, vaan myydään. Tähän aikaan semmoiset olisi poltettu varmaan roviolla, joka kajoaa lapseen tai hyvään äitiin, hyvään isään. Niin siihen aikaan olisin tai jotain kunniaa. Nykyään ei tunnu olevan muuta kuin vaan raha ja pahuus. Suomikin on ihan demokratia- ja oikeuslaitos kriisissä lastensuojelu tämmöisten hitonloosilaisten takia. Heidät pitäisi ilmiantaa, laittaa syytteisiin, tutkia, mitä he oikeasti tekee. Ei tämmöisiä salaisia järjestöjä, muitakaan rikollisia, esimerkiksi näitä kaiken maailman moottoripyöräkerhoja hyväksytä, vaan ne on lakkautettu. Minkä takia ihmiset hyväksytään joku Oddfellows tai vapaamuurarit? Mieti sitä. No, koska he on siellä huipulla, he on ne lobannut, että heitä ei saa muka tutkia. He on niinku untouchables. Mutta oikeasti ne riitit ja rituaalit on just näin julmia, mitä mä tuossa videolla kerron. Hei, semmoista oli asiaa tänään. Hyvin vakavaa, että meidän oikeusvaltio ei ole semmoinen kuin sen pitäisi olla.